Hei, Ismo, tuu säkin ottamaan. No en. Hei, Ismo, tuu... Sano ihan viimeisen kerran. No en. Musta ei tällaiseen asiaan oikein perunamuustia sovi. Miksei? Kristo sai viimein arittiiltaan. Kyllä nyt sitä sopii juhlistaa. No Ismo varmaan juhlisi mieluummin noiden nyrkkirautojen ja pamppujen kanssa. Mitä helvettiä? Ismo, Rikun ja Annikan takia. No, anteeksi. Jos mä laitan sullekin palan. Sopii yrittää. Ja vielä pesäpallo mailalla. Eihän mulla ole osaa eikä arpaa tässäkään. Eikä säkään. Eikä säkään. Hit me baby one more time. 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 Ota sinäkin. Ismo Laitala. Cool. Se voittaa kaikki muut. Saa vanukkaasta. Kaakeleita. Ja se vie pienen mennessään. Ossi. Taneli. Ossi. Taneli. Alalla on villit. Putket. Koko liha piivi. Vanukas. Päivän tekee paremmaksi. Uusi Ismo Laitala. vanukas. Parasta maidosta. Ja vielä pesäpallo mailalla. Ja hauskat täplät. Dr. Ötkeriltä. Löydät sen. Turvekylmystä. Tää on tehty isoäidin reseptin mukaan. Ja mene sinä aikas kuluksi vaikka hinkkaamaan noita lehtihyllyjä. Haluaisitko, että mä tuun mukaan? Ehkäpä. No, siinä tapauksessa. Ismo, lopeta! Se oli vasta ensimmäinen. Ole hyvä ja poistu. En ikinä. Mitä helkkaria?